hyvää päivää, minä Jorpo Jarppinen, ja tällä kertaa minä arvostelen tämmöisen Panda Suomi Mustikka Vanilja Konvehtejä. Panda on ollut mukana suomalaisten arjessa ja juhlassa lähes koko itsenäisyytemme ajan. Suomi-konvehdit ovat itsessään jo osa suomalaista tarinaa. Maista hyvä Suomi. Maitosuklaakonvehtejä, munsikka marmelaadi, munsikka mitä vittu? Eikös tämä kuulosta aivan ihanalle? Suomi mustikka. Siinä se meidän ihana suklaa on. Tuohan näyttää aivan ihanalle. Minun pitää tunkea tuo minun suihin. Tässä on kyllä semmonen jännittävä jälkimaku. Se maistuu yhtä pahalle kuin Sipilän hallitus. Korjaan, minun piti sanoa, että tämä maistuu ihan paskalle, koska minä en tykkää suklaasta ollenkaan. Ja minun viimeinen arvosana tälle suklaalle on 5 sipilää/suklaapaketti. Mikä ihana arvosana. Tähän päättyy minun ensimmäinen makeisten arvostelu, koska minä en tykkää ollenkaan suklaasta. Ja joo, haistakaa paskaa ja hyvää joulua. Oi hei.